No niin, huomenta. Nyt on saatu tuloskausi tänään kunnolla käyntiin ja siellä on tullut useampi osavuosikatsaus tänään ulos. Aamulla ensimmäisten mukana siellä tuli Alma Media. Q1 voidaan todeta, että, raportti oli aika hyvä. Sekä liikevaihto että oikeastaan liikevoitto tuli pikkasen parempana sisään kuin mitä odotuksiin oli sisään leivottu. Jos katsoo, että mistä tämä hyvä tulos nyt sitten tuli, niin, näistä eri segmenteistä, niin oikeastaan tuo Alma Markets oli se, joka tätä hyvää kehitystä ennen kaikkea selitti. Siinä segmentissä liikevaihto ei laskenut kuin ykkösellä kuin vain prosentin verran. Meillä oli esimerkiksi odotuksissa semmoista 8 prosentin liikevaihdon laskua. Eli tämä koronakriisi ei vielä, vielä kuin ykkösellä hirveämmin heijastunut siihen yksikköön, mutta, mutta tota, toki sitten kuu vaikutukset todennäköisesti kasvaa. Talentia ja konsumeri osalta voidaan todeta, että niiden tulokset oli aika hyvin linjassa meidän odotusten kanssa. Näkymistä voidaan sanoa sen verran, että, että tota yhtiö ei antanut nyt Q1-tuloksen yhteydessä uutta ohjeistusta. Vanha ohjeistushan peruttiin tuossa muutamia viikkoja sitten tämän koronatilanteen takia. Yhtiö on siellä kuitenkin hieman kommentoinut noita markkinanäkymiä. Ne antaa syytä olettaa, että tosiaan nämä negatiiviset vaikutukset todennäköisesti kasvaa tässä q 2 Niitä vastaan yhtiö toki sitten myöskin tekee erinäisiä kulutoimenpiteitä, joilla pyritään sitten mitikoimaan tätä, tätä laskevan liikevaihdon negatiivista vaikutusta, mutta että uutta ohjeistusta ei tosiaan annettu, että siinä mielessä näkymiin jää tietty epävarmuuselementti siitäkin huolimatta, että Q1-tulos piti vielä ihan hyvin pintansa.